Olen Antti Heikkilä. Tervetuloa sivustolleni, joka on ainutlaatuinen koko maailmassa. Minulla on 43 vuoden kliininen kokemus ja laaja potilasaineisto. Kunnon ruokaa, niin on parempi mieli. 58 ja elämä edessä. Olen yhdistänyt näillä sivuilla tutkitun tiedon ja kliinisen kokemukseni. Tämä on muuten hyvä juttu. Tieteellisten kirjastojen avauduttua on käynyt ilmi, että tieto on jotain muuta, mitä meille on ennen annettu. Viljattomuuden valaisema. 7 vuotta pellinkiä takana ja elämä edessä. Olen yhdistänyt näillä sivuilla tämän tutkitun tiedon ja kliinisen kokemukseni. Hyvä ja kevyt olo. Näillä menetelmillä olen pystynyt vaikuttamaan suotuisasti yli 100 sairauteen. Pellinkidieetillä koko elämä takaisin. Laihtumisen ja tämän lisäksi minua viehättää tämä erittäin hyvä olo, tämä virkeys ja energia. Ruoalla lisää tunteja päivääsi. Esimerkki sivuston käytöstä. Kohdasta ravinto pääset kohtaan ravinnon vaikutus terveyteen. Sitä kautta avautuu näkymä sairauslistaan ja voit valita tarvitsemasi tiedon kyseisen sairauden kohdalta, josta sitten avautuu teksti, miten kyseistä sairautta voi näillä menetelmillä hoitaa. Teksti sisältää hypertekstiä, jossa on tarvittavat tieteelliset viitteet, jotka tukevat tekstiä. Lääkkeetöntä elämää viljattomana. Ruoka on lääkkeesi. Entistä parempia ruokareseptejä. Jatkuvasti päivittyvien tietojen lisäksi voit kysyä neuvoa joko minulta tai sivuston muilta asiantuntijoilta. Kahvila Flöristestä Helsingistäkin saa tätä ruokaa. Sivustolla on myös tila, jossa jäsenet voivat jakaa keskenään kokemuksiaan.